Tää mittaa kuinka monta askelta me otetaan. Tervetuloa mittaamaan meidän askelia. Meidän tavoitteena on saada 6000 askelta tänään. Tai 600. 1000. Ei kun 600. Miljoonaa. 600 askelta. Olen tällä hetkellä Solvein luona, Snuikku The Orange Onein luona. Ja olemme menossa kävelylle, mutta koska käveleminen itsessään on tylsää, niin meillä on myös määränpää. Määränpää on sohvakauppa. Solvein sohva on ihan hirveässä kunnossa. Mun sohva on puhkipierty ja ällöttävä. Eli sekin on vähän, ei se ole hirveässä kunnossa, mutta se on niinku vanha ja vähän plötskähtänyt. Sitä pitäisi vaan pestä, niin se olisi ihan täysin kunnossa. Et sä voi pistä samettia. Voithan. No en mä ainakaan halua. Mut kuitenkin, mulla on niin järkyttävän iso kämppä, niin eihän sinne yksi tommonen 3 hengen rivisohva edes sovi. Niin me mennään nyt kattoo sohvia. Joo. Ja viedään tuon koirapiikille. Tai kyllä lenkille. Lenkille. Saatana killu. Kattokaa kuinka pieni se on. Joo, hieno. Nyt ollaan kävelty 25 kilsaa. Vihdoinkin ollaan päästy kohteeseen, eli vekeen. Ja täällä oli kans Finsoffat, Finlandia, Masku, Mäkkäri. Jos löytyisi vaaleanpunainen vakosamettisohva, niin se olisi se niinku kaikesta paras situation. Ja mulle sitten joku vaaleanpunainen vakosamettisohva. Tello! Kyllä mä voin ottaa bacon. Kun mulle tulee sellainen aivan ihana vaaleanpunainen mega iso matto kotiin. Mutta se lähetetään mulle vasta lokakuussa. Siis Tillu ei tiennyt sitä, että mulle on varattuna vaaleanpunainen ja pinkki ja kaikki ne sävyt. Pikulle on varattuna sininen. Claim your own color! No mikä olisi mun color sitten? No ei ainakaan pinkki, perkele. Sillä on ollut kämpässä DC-fiksitkin laittamatta siitä päivästä lähtien, kun se sinne muutti. Et sä et ole kyllä omistautunut tuohon vaaleanpunaisuuteen niin kuin silleen sisustusmielessä. Miten niin? Koska sä et ole sitä DC-fiksiäkään fiksannut. Miten niin? Sehän on ollut koko ajan Mut se puuttuu ovia. Ei, mutta se on raidallinen. You idiot. Onko se mukava? Siis musta tuntuu, että me ollaan joskus vuosia sitten istuttu tässä, kunnes meidät heitettiin pihalle. Ei meitä sen takia heitetty pihalle, vaan sen takia, kun me mentiin tonne nukkumaan. Siis tässä on ihan supermukava. Tässä voisi tehdä podcastia. Niin vois. Sulku, tää on Tää on ihan superjees. Otetaanko pakettiin vaan? Saaks tätä vaaleanpunaisena? Tää sopis munkin kämppään. Siis tää on kyllä kiva, mutta ootko miettinyt, että sä voisit ottaa myös tän? Et kun tää olisi vähän niinku erikoisempi väri, tää tämmönen minttu. Siis toi on kyllä kiva. Tää. Mä tykkään tosta kyllä. Mut yritätkö sä nyt saada mut olla ostamatta vaaleanpunaisen sohvan, että sä saat itelles vaaleanpunaisen sohvan? En tietenkään, mutta kannattaa miettiä tarkkaan, että miltä sohva näyttää. Mä itse haluaisin jotain tän tyylistä. Tää vois olla pehmeämpi. Mut kyllä tää itse asiassa ihan... No joo, on tää aika ryhdikäs. Mut mä oon aika ryhdikäs muija silleen muutenkin. Ootko? Ryhdikäs, hyvän tuntuinen, hyvän tuulinen ja kaunis. Siis toi oli ensimmäinen sohva, jolle me istahdettiin ja mä rakastuin siihen saman tien ja hierottiin jo siinä kauppaa. Mut eihän nyt ihan oikeesti ensimmäistä sohvaa voi ostaa sille saman tien. Käydään muodon vuoksi nyt chiikailemassa näitä muitakin. Mut siis vaan 2 tonnia. Mä kelasin, että tuossa oli joku 4 tonnia. Mäkin kelasin. Nyt mennään vekeen. Mulla on ikävä sitä keltaista sohvaa. Siis kun se olisi niin keltaisenakin niin helvetin niin kuin iconic. Mä mietin, että pitäisikö mulla ostaa se keltaisena sitten. Pitäis. Tässä meillä on sohva nimeltä Rento. Ja tän saa vaaleanpunaisena. Tää on kyllä rento. Mutta silti se ensimmäinen oli kivempi. Taakon! Sulkua en tätä osta. Paljon tää on? 3655 €. Se toinen sohva saadaan kotiin kuljetuksella plus vanhan sohvan pois vieminen 2050. Ei kun 2000. Siis mä rakastin tätä sen takia, koska mä oletin, että tää olisi tonnin halvempi kuin se toinen ja mä ajattelin tyytyä tähän silleen, että kyllä mä nyt voin tän ottaa jostain tonnin halvempi. Kun mä kelasin, että veke on paljon halvempi kuin masku. Vekehän on kallis paikka. Tämähän on niinku design. Siis kun mä luulin, että tää on samanlainen kuin Ikea. Ei snuuris poduuris, ei. Aha. Veke on tällainen todella kallis paikka. No joo. Hei,
Etetään vekestä se vakosametti se yksi sohva. Nyt. Joo, tää Tässä. on hieno. Tää sopisi mun kotiin. Kato, 2200 €. Tää sopisi täydellisesti meikäläisen luokse. Mitä? Kyllä se tulee olevansa lyhdikäs. Mut tää, kun mulla on niin iso kämppä. Onks tää vähän liian iso jopa sinne? No ei todellakaan ole. Tää on mun mielestä just sopivan kokoinen. Tää on kyllä aika ihanaa tää matska. Kyllä tässä Tää on niinku pesänsä. siis vitsi, tää on iso. Ja sitten telkkari tohon ja peili tohon siihen, missä se... Niinku mukavasti saa itsellensä rökvättyä. Joo, tässä on vielä täydellisellä korkeudelta. Niin jo. jalkahomma. Mulla meni heti jalkapaikoilleen. Oishan tää kyllä tosi hieno. Otaks mä oikeesti tän? Kyllä mulla niinku on sellainen fiilis, että tää vois olla it. Aika jännä, että mulla on istuttu tässä joku 10 minuuttia jo, ja silleen niinku ostohousut jalassa. Kukaan ei oo sanonut meille edes hei. Tää on vielä. tää Saka-keissi taas all over again. Ei kun itse asiassa tuolla toisessa päädyssä meille sanottiin kyllä hei. Ai niin sanottiinkin. Joo. Me ihan unohdettiinkin se. Joo, se hyökkäs päälle heti. Tää on ihan hyvä paikka. No, tää jää korvan taakse. Ja tää ei oo mitenkään paha hintainen. Tää on ollut ennen 3570 ja nyt tää on 2295. Tässä voi tehdä ihan helposti tällainen. Ihan easy meni toi. Niin meni. Sitten mä tarviin vielä kahvipöydän. Siitä voi tehdä kans källettiin. Ja mun täytyy tulla testaa se kulma siitä. Tää on hyvä kulma. Joo, eli toi oli tommonen pikavisiitti vaan. Lähdetään pois kävellen ja mennään takaisin hieroon kauppaan. Mut kyllä noi sohvat oli silleen todella kivat. Siis kun mulla on ikävä sitä sohvaa, mihin me istahdettiin ekana. Mullakin. Harmi, että siinä sun sohvassa menee niin kauan, 6-7 viikkoa. Voiskohan sitä mitenkään Jos nopeuttaa? sä ostaisit sen keltaisena, niin se olisi nopeampi. En mä halua keltaisena. Ikeassa ollaan. Mä Ensimmäinen. vaihoin paidan, koska se oli läpimärkä hiestä sitten, että älkää miettikö. Arvatko paljon me käveltiin? 20 kilsaa. Täytyyhän meidän mennä syömään ensin, että jaksetaan painaa. Se on ihan perinteinen 5/5 varmaan. Et oo edes maistanut. Mutta kysyn sulta. Tuo valkosipulileipä oli hyvää. Perinteiset lihapullothan se oli pakko ottaa. Mutta uutuutena, tuolla on kastike, tuolla on vinegrettikastike, sitten, no okei, sinappi ja ketsuppi on ihan normia, mutta ja sitten me otettiin vielä kans valkosipulileipää, jonka mä tosin söin jo tuolla kassajonossa. Onko tää Annes aina ollut näin nätin näköinen? Et onko tää persiliä aina ollut? Onko noita herneitä aina ollut? Nyt maistetaan. Muistaakseni on ollut herneitä. Ikea kudos. Kyllä tätä ihan mielellään syö. Joo. Tää on kyllä kivan värinen tää sohva. Mutta tää osuus on mun mielestä liian lyhyt tässä, missä mä nyt makaan. Että palat menee tästä yli. Niin totta. Mä tulin tänne nyt vihdoinkin hakemaan sen siivilän, mitä mä oon. Siis niinku tarkoitatko... Sihvilän tarvitsen. Siis mä kävin kerran Tokmannilla ja olin silleen, että mä tarviin siivilän. Sitten mä olin silleen, että herran jumala, siivilä 10 €. Mä todellakaan maksan 10 € siivilästä. Joo. Mut sitten... Siis kaikkialla maksaa miten joku siis piece of shit jotain tollasta voi maksaa 10 €. Tässä Tää on tosi söpö. on cute tuoli. Pitäisikö ostaa? Toi mut vaaleanpunaisena olisi cute. Hihi, kokeillaan. On toi orange one myös söpö. Tää on mukava retro. I like. Okei, mä veikkaan. Mä veikkaan, että toi on kova. Kivikova. Siis näin kovissa sohvissa tekee mieli istua tällöin. Niin. Tässä on joku viilentävä vaikutus. Vai onko se vaan tää sininen valo tossa yläpuolella, joka antaa sen... Oikeesti ihan viileä. Miten tää on näin kylmä? Viilentävä vaikutus, Tillu. Mistä tulee viilentävä vaikutus? Joskus uni häirintyy, kun on liian kuuma. Mä inhon lämpimässä. Tuotteiden, materiaalit. Tää ei ole mikään Ikea-mainos tiedoksi vaan. Avoid Ikea. Mulla muutenkin sanottiin, että ei siis kovat tuolla mitään. Tai siis en saisi kuvaa henkilökuntaa enkä asiakkaita. Ja kyllä mä ymmärrän. Mut sen takia mä en promoottaa pitää. Tässä on sänky minun makuuni. Että on tommoset päätilat, että tää niinku kaverihengitys haisee aamulla. Vai onkohan nää sittenkin siksi, että niinku tässä on 2 eri tuotetta ja ne halutaan niinku ottaa erilleen toisistaan. Että tää ei oo siis sängyn pääty. Näitä myy. Onks tää sängyn pääty? Koska mä haluun. Tää siivilä, paljon tää olisi ollut? 399. 399. Tää on hyvä hinta siivilälle. 399. Mutta koska, nyt girl mathataan, koska se tommonen se vastaavainen siivilä Tokmannilla on 10 €, niin täällä tällainen siivilä
on 9 €. Niin kyllähän mun pitää ottaa tää, kun tää on näin iso. Miettikää, kuin helposti mä pystyn peseen kaikkea. Niin, tän saa tälleen sen lapuuriin kiinni. Nyt mä alan tekemään jotain. Tervetuloa mun kotiin. Täällä on hirveä sotku jälleen kerran. Että mä ottaa päähän se, että niinku mä olen aivan liian koukussa tohon mun typerään kakkapuhelimeen. Siis niinku, että jos mä niinku aamulla katon puhelinta, niin sit mä katon koko päivän sitä. Ihan koko päivän. No nyt oikeastaan kello on vasta 12, että koko päivä ei mennyt pilalle, mutta nyt mä taas olin tuijottanut tuota TikTokia silleen ihan niin kuin joku zombi. Ja nyt mä vaan nousin ylös ja olin silleen, että nyt mun on pakko tehdä jotain. Niin me käytiin siellä Ikeassa, siitäkin on kulunut taas ties kuinka monta päivää, mutta en jaksanut tällaista tää nyt on. Tää näyttää tää mun koti. En oo unboxannut vieläkään mun ostoksia, niin mä nyt näytän teille ekana, että mitä mä ostin sieltä Ikeasta ja sitten sen jälkeen tehdä jotain. Koska mä en voi vaan maata. Mä ostin tän. Minä tuhlasin ja minä ostin. Ja kyllä mulla siis on täällä välillä siistiä. Mutta tää menee ihan kausittain tää tämmönen, että jaksanko siivoa vai enkö jaksa siivoa. Näidenkin hankkiminen kesti siis ikuisuuden. Et mä hankin itselleni paistolastan. Et mä oon käyttänyt täällä ties mitä niinku haarukkaa, puuhöylää lastan sijaan. Voidaan tehdä keittoja, vähän paistella lettuja, ottaa salaattia, paitsi että salaatin ostimet mulla oli jo valmiiksi. Sitten valkosipulipuristin, Trixig pellavaöljyä, kun mulla on puinen leikkuulauta, pitäisi varmaan joskus sekin huoltaa. Saa nähdä milloin mä sen jaksan tehdä. Ja ostin 1 purkin. Mut nyt mennään kokoamaan se lamppu, jonka mä ostin. Mullahan on täällä siis tällainen hieno lamppu tässä. Mutta se on liian pitkä, niin mun pitää hommaa rautasaha, että mä pääsen lyhentämään tuolta ylhäältä ihan pikkasen. Sitten se seisoisi suorassa, mutta se seisoo vinossa. Niin mä haluaisin sisustaa täällä silleen, että kun mä oon ostanut tällaisen TV-tason tähän näin, kun mä en tiennyt, että mihin mä haluan mun telkkarin, niin mä ostin tollasen, että sitä voi siirrellä koko ajan. Ehkä mä haluan sen yläkertaa, en tiedä. Niin sitten tää on vähän niin kuin tätä samaa tyyliä, tämä tässä näin. Niin mä ostin vielä 3. asian, joka on samaa tyyliä, se lamppu. Niin kootaan nyt sitten se. Tätä yläkertaakin pitäisi jotenkin sisustaa. Mä en vaan niinku raaski. Mä en raaski ostaa mitään, kun mä pelkään, että mä kyllästyn siihen. Tässä olisi nyt tää. Tässä olisi nyt tää. Tuolla ne ruuvit on. Jaa, eli ne ruuvit tulee tonne noin. No niin, en mä enempää nyt tarvii noita ohjeita. No, nyt mä otan aikaa, kauan mulle menee tän kokoamisessa. Se oli 37 silloin, nyt on 45. Buu! Mä en laittanut tähän mitään ruuveja, koska mihin niitä ruuveja pitäisi mukaan laittaa. Täällä on näin paljon jotain, mutta mä en tiedä miten ne menee. Niin, mä ostin myös Tokmanilta RGB-valot, niin me saadaan nää kivan värisiksi. Elikkä semmonen lamppu. Vitsi, mä mietin, että mikä ihmeen sähköongelma täällä on, kun noi lähti vilkkumaan, mutta se on varmaan sittenkin tuon ihan ominaisuus. Kuitenkin mä ajattelin nyt silleen, että siis se sohva, mitä me käytiin katsomassa, nyt mulla on kylmä. Se sohva, mitä me käytiin katsomassa, niin mä veikkaan, että se saattaa olla pikkasen liian iso tänne näin. Mutta se meilasi mulle se tyyppi, se myyjä, että ne vois ehkä tehdä siitä pienemmän, jos mä haluaisin. Että mun pitäisi nyt vaan mittailla täällä, että minkä kokoisen sohvan mä haluan. Eli se sohva on pituudeltaan 333, eli se menisi just tonne, mihin toi sohva nyt päätyy, eli tonne pitkälle, ja tulisi niinku täältä asti sinne. Se oli jotain 273 mun mielestä. Se tulisi niinku tohon. Siis kyllä se niinku mahtuu, mutta tuleeko tää niinku liian ahas sitten? Elikkä kyllä se sohva tänne mahtuu. Ei tarvitse tehdä mitään mittatilaustöitä. Uskallanko mä tilaa? Mä en ikinä ole ostanut mitään näin isoa asiaa. Kun koko ajan mun ajatus on silleen, että entä jos mä tuun katuma päälle? Mä ostin kans vaaleanpunaisen maton tänne, koska me tarvitaan väriä tänne. Mutta entäs sekin on rumaa? Entäs se on liian semmonen fuksian värinen, kun mä haluan, että se on tän värinen? Nyt asiasta ihan toiseen. Nyt ei puhuta sisustuksesta yhtään. Siis tiedättekö tästä chat control-asiasta? EU:seen halutaan sellainen laki, että tekoäly skannaa kaikki chatit, mitä sä kirjoitat sun puhelimella. Mä en tiedä, päteekö se tietokoneisiin kanssa. Mut kaikki WhatsApp-keskustelut, Snapit, kaikki, mitä sä ikinä chattaat kenellekään, niin se tullaan skannaamaan. Luojan kiitos, Suomi ilmeisesti vastustaa tätä, mutta hyvin monet muut Euroopan maat ei vastusta tätä. Ja tää tulee sillä siivillä, että suojellaan lapsia.
Että sen takia, että lapsia pitää suojella, niin joka ikisen kansalaisen niin kuin, tekstailua pitää alkaa monitoroimaan. Siis miettikää, jos tällainen juttu menee läpi oikeasti, mitä seuraavaksi? Siinä siis silleen, että että kaikki kuvat ja viestit tälleen skannataan, ja jos siinä on jotain epäilyttävää, niin sitten se flaggataan ja sitten se lähetetään poliisille se viesti. Siis mehän me tullaan menettää ihan täysin meidän yksityisyys niin kuin kokonaan. Ja ihmiset ei vaan niin kuin älyä. Ja tää on ihan täysin niin kuin sen varjolla, että lapsia suojellaan. Ei vaan ihmisistä halutaan siis totaalinen kontrolli. Ihmisiä halutaan vaan alkaa, siis isoveli haluaa alkaa seuraamaan niin kuin kaikkea. Siis jos tämmöinen laki murjotaan läpi ja ihmiset vaan tyytyväisesti hyväksyy sen, niin mitä sit seuraavaksi? Ihan oikeesti siis tää maailma on menossa niin hulluun suuntaan. Ja siis joo, kyllä, on samaa mieltä, että lapsia pitää suojella, mutta ei sillä varjolla, että me kaikki ihmiset menetetään meidän yksityisyys. Älkää postatko lapsistanne kuvia someen, että ihmiset löytää ne. Opettakaa teidän lapsia käyttäytymään, tai sille, että te ette chattaile mielekään hullujen kanssa. Niin kuin tälleen. Ei sille, että Irmelindan peräpukamat pääsee tekoälyn käsittelyyn. Mut joo, mä tilaan se sohvan kyllä nyt. Ostin kukkaroukkuun. Nyt on sunnuntai-aamu, ja nyt me lähdetään yhteen jännään sisustuskauppaan nimeltä Kasvihuoneilmiö. Se on Nummi-nimisellä paikkakunnalla tai kunnalla tai jossain kylässä, en tiedä, sinne ajaa tunnin Helsingistä. Niin mennään sinne, se näyttää niinku aivan joltain hordaajan unelmalta, että siellä on niinku ihan siis laidasta laitaan kaikkea. Niin mä ajattelin, että jos mä löytäisin sieltä jotain kivaa sisustuskamaa. Mä eilen päätin, että mä ostan sen sohvan. Mä ostan sen valkoisen sohvan. Niin nyt mun pitää ostaa kaikkea värikästä sinne, ettei se ole semmonen millennial grey se mun kämppä. Hei! I am the orange one. Mä aion löytää sieltä bikinit. Joku hyvä leipä. Joku hyvä leipä, joo. Jos siinä olisi vaikka vuohenjuustoa ja vähän kantaluppia, rukolaa. Joo. Ja joku hame. Mä aion löytää vesilähteen, kahvipöydän, ehkä poikaystävän. Mä aion löytää kans poikaystävän. Kasvihuoneeskägäri. Heti löytyy. Ton vuorossa vois ostaa. Lisäpiste. Snuikkuja irti uuteen seikkailuun ja uuteen nousuun. Joo. Kyllä on kuumottavan näköinen. Haluaisitko tällaiset sun oven suuhun? Haluaisin. Mähän näytän tuolta periaatteessa. Periaatteessa. Iu, no on kuumottavia. Sammakon suuteleminen on nostopäätös sitten. Ei saa hunlailla. I have kissed a lot of frogs in my day. Tästä sulle kattokruunu. Pitäisikö ostaa? Toi taitaa olla vaan vähän ruosteessa. Onks nää sukat? Tillu! Kato! Mitä kokooni on? 39. Näet sä ostaa ne? Nää on kyllä ihan supersep. Kato, täällä on kans tällaiset. Tillu! Ihania. Kato kuinka ihanat. No osta. Support local business. Kato. Näetkö sä, Tillu? Astu peilin sisään. Avaa ovi. Tästä tulee vähän mieleen se, että Figurlandia. Figurilandia, niin. Onks tää for spanking or what? On. Onks tää hyvän näköinen? Sä näytät siltä, että sä olisit menossa purjaamaan jotain. Jos löytyisi Moldaviitti. Jos oikeesti löytyisi Moldovait, niin ostaisin. 5 € kappale, Tillu. Nyt äkkiä ottamaan ruusukvartsia. Mä tarviin rakkautta mun elämään, hei. Vanha kunnon. Milloinkaan viimeksi mä oon koskenut jojoon? Onks tää jojo? Ei. Mikä tää on? Slinky. Tällaisen me tarvitaan. Back scratcher. Tiedätkö kuinka usein mä tarvitsisin tätä? Tarvitset tällaista? Mikä tää on? En mä tiedä, varmaan kirjamerkki. Mun on nyt ihan pakko myöntää, että täällä ei ole mitään, mitä mä tarvitsin. Joo, täältä tulee vähän semmoinen ahdistuva Mua vähän fiilis ahdistaa enemmän. tämä paikka. Kun täällä on niin paljon tavaraa
tekis vaan mieli silleen declutter kaikki. Nyt aletaan kuulla siivoamaan täällä. Nyt pitää suursiivoa. Annetaanko arvosana? Perinteinen. Perinteinen 5/5, mutta en kyllä menisi uudestaan. Siis, anteeksi nyt vaan, mutta toi on siis, en halua nyt olla ilkeä, mutta toi on ihan selkeästi se omistaja on hordaaja. Sama kuin se figura. Se Figurlandia Malmilla, siellä on kans hyvin ihanaa. Siis kun tuolla oli ihan järjettömät noi hinnat kans. Mä katsoin yhtä niinku käytetty sellainen, mikä se on, kattila. Käytetystä kattilasta, joka oli aivan täysin niinku ruosteessa ja ihan täynnä naarmuja, 200 €. Mut kun se on, kato, hordaajilla, no mä nyt en voi sanoa, että toi on hordaaja, anteeksi nyt vaan, mutta älkää loukkaantuko. Ei ne halua päästä eroon noista omista tavaroistaan. Siksi siellä on niin korkeat hinnat, ei ne halua myydä nyt oikeasti. No niin, nyt me ollaan sitten tanhuhovi.fiissä. Ei kun tuossa on .fi, joo. Tää on joku ihan legendaarinen kirppis. Hei loujalaiset, nyt kertokaa, eikö vain, että Tanhuhovi on ennen ollut eri paikassa? Että tämä ei ole se OG Tanhuhovi. Mitä vittua, sulla tyypit tanssii täällä? Tää on joku tanssimesta. Legendaarinen kirppis. Mä oon kyllä ollut täällä diskoslapsena. Eikö tää mukaan ole kirppis? Siis kun mä katsoin vaan Tanhuhovi Mapsista, kun mä tiesin, että se on kirppis. Ei oo kirppissulkku. Tää on tanssipaikka. Mä oon ollut täällä lapsena diskossa. Se on suljettu pysyvästi. Ai mikä? Kirppis. Mistä vois tietää? Kerran mä tulin tänne varustennettiin katsoa jotain tavaraa, sitten täällä oli myyjiä ja kaikki myyjät oli ihan sairaan komeita. Sen jälkeen Ninni on hengaillut täällä. Mä tulen aina vaan lingeraamaan tänne näin. Kato, uikkarit päälle, sitten on tällaiset frotee-housut. Sitten sä voit niinku kuivaa itse sun omiin housuihin. Mä haluan näälettyä. Tällaisella vaan rip curlilla mennä tuolla avantoon ja huidella menemään. Mä näin kyllä sellaisia pitkähihasia kans. Eihän tässä oikeastaan järkeä, että nämä on lyhythihaset. Niin, kyllä se pitkä pitää olla. Mut onks vähän söps? Sanoit sä söps äsken? Hyi saatana, alkoi ällöttää. Termostaatti, nyt tuppas chiigaamaan, mitä mä löysin. Tuppa chiigaattettu. Onko toi niinku uintitakki? Kato. Täällä on paljon tämmöstä. Ihana. Tänään se tapahtuu. Minä saan uuden sohvan. Hei hei sinulle. Vihreälle sohvalle. Onko vähän cute outfit taas täällä? Outfit of today. Kyllä mä kelasin, että tuonne vois kyllä siirtää tonne yläkertaan. Kun siellä mulla ei ole vielä yhtään mitään. Sitten kun toi tuodaan tänne, toi sohva, niin sitten kun se tulee postin toimituksella, niin siinä postin lisätiedoissa oli, että haluatteko te, että viedään myös niin kuin ne kartongit sitten pois, pakkausasiat. Niin mä sanoin, että joo, viekää. Niin vois ujuttaa kaikki mun muutkin roskat siihen mukaan, kun mulla olisi tää pahvilaatikkoa, bioroskista kaikkea. Jos mä ujutan ne sinne mukaan, niin ne vois viedä ne samalla. Maksaa 30 €, että ne vie mun roskat pois täältä, niin kyllä sinne pari muutakin pahvilaatikkoa menee. Nyt pitäisi vaan tulla joku apuri tänne, että mä saisin kannettua tämän vihreän sohvan tuonne yläkertaan, että se mahtuisi tänne alakertaan se valkoinen sohva. Saa nähdä kuleeko nyt. Kantoapu on tullut. Älyttävää, miten nopeasti tää tuli. Mulla tulee kestää yli 2 kuukautta mun sohvalla. Nyt on sohva tässä. Kohta alkaa sohvan kasaaminen. Laitoin ihan niinku cute ass outfitin päälle noita postimiehiä varten ja ne ei yhtään arvosta. Tällaiset, mä olin vaan moi! Ja ei ollut silleen Joo, niitä ei kiinnostanut ei yhtään! Mäkin täällä shekkasin bootia, kun viimeistä Ne oli, päivää. arva mitä? Nehän nyt tykkäs miehistä. Mut ne ois voinut olla silleen slay edes. Slay! Täällä vaan on turhaa put out. Hei, miksi toi Heinzi on tossa mun sohvalla? Koska mä varastin sen ja sitten mä päätin, että okei, mä voin antaa Sä et pelaa mun Heinziä. Tästä tehdään hyvää pastaa. Tästä on tällaiset pikkujalat mukana. Pikkujalat. Ja oikein iso kiitos Vekelle. En saanut mitään alennusta tästä sohvasta, mutta on Veke silti ihan kiva. Hyvä Veke. Kyllä mä niiltä ilmaisen kotiinkuljetuksen sain. Sanoin, että mä lupaan, että mä en trashaa teitä somessa, jos annatte.
Mutta minusta ei sanottu mitään. Saatanan veke. Mitä sinusta ei sanottu? Niin, että sä aivan... Joo, mä oon aika hitaalla nyt. Aina. Kyllä hitaalla Tillu. Tuolla on laseja. Siellä. Ei se, kun se vieressä. Siinä. Noniin, liikettä jätkä. No suurin osahan on Tillu, kyllä kaapissa. älä nojaile siinä vaan autoa. Tää on kulmapala, eli tää tulee siihen väliin. Tääkin on kulmapala. Joo, mut se ei oo se... Sulkku, kun tää on... Piti laittaa pikkumies töihin, koska nää on laitettu väärin tänne. Me ei voida yhdistää näitä paloja toisiin, kun tän pitäisi olla alaspäin. Että nyt on kyllä tehty hutikoiden. Näitäkään ei saa yhteen, kun näissä on niinku noi palat samaan suuntaan. Ainoastaan tää kulma saatiin yhteen, kun siinä oli oikeinpäin laitettu noin. Että siellä Veken tehtaalla nyt vähän tarkkuutta hommiin. No mut kuitenkin, nyt tuli tämmönen pieni vastoinkäyminen tähän välikäteen, mutta onneksi meillä on pikkumies. Siellä se korjaa.